Jumalan arvoa ja rauhaa minunkin puolestani teille jokaiselle. Niin minua pyydettiin tänne kertomaan vähän Jumalan armosta ja rakkaudesta. Ja ajattelin tässä hetkessä kertoa vähän oman todistukseni, niin kuin tässä jo vähän tuli jo edellä jo vähän todistukseen sanaa siitä, miten Jeesuksen sovitustyö on saanut kirkastua. Ja myös minäkin haluan omalta osaltani kertoa siitä, miten vapahtaja Jeesus Kristus on saanut tulla minunkin elämääni. Taustana voin kertoa vähän samaa mitä edelläkin, että vanhemmat olivat uskovia. Ja jo pienenä sain kuulla uskoasioista. Äiti oli pyhäkouluopettaja, missä pyhäkouluissa tuli nuorena kuljettua ja myöskin seuroissa. Mutta ei ne sillä lailla hirveän lähelle tulleet ne asiat, mutta tiesin kyllä kuitenkin hyvin paljon näistä uskon asioista jo pienenä. Ja uskon myös, että silloin niinä vuosina Jumalan sanan siementä oli kuitenkin kylvetty minunkin sisimpääni. Kunnes se sitten 3-14 ikäisenä tuli uudelleen vähän nämä uskoasiat voimakkaammin pinnalle. Tunsin niihin aikoihin semmoista kummallista, semmoista kaipuuta tai semmoista niin kuin tyhjyys oli niin kuin sisimmässä. Mä en oikein osannut selittää itsellenikään, että mistä tämä oikein johtuu. Ja äitini huomasi minun herätyksen tilani ja hän sitten ohjasi minut lähtemään sitten tuonne kansanlähetyksen järjestämään lasten ja nuorten leirille. Ja meitä oli siellä, jos en ihan väärin muista, niin noin 80 nuorta tai lasta. Ja siellä oli piirin työntekijöitä paikalla. Ja teillekin kenties tuttuja nimiä, kuten Toivo Lattu ja Emeli Nyysselä ja Rannu Suominen ja, ja Emeli oli sitten siellä mukana. Ja monia muitakin. Ja Matti Kari oli sitten vielä myöskin mukana. Näiden kautta saatiin kuulla paljon hyvää sanaa ja erityisesti mulla on jäänyt mieleen Toivo Latun puheet. Jollakin tavalla ne puheet kosketti juuri minun elämääni. Ja hänellä oli kyllä taito puhua mielestäni ihan nuorille ja lapsille. Ja uskon näin, että sen kaiken takana oli Jumalan pyhä henki, joka käytti häntä voimakkaasti. Ja siellä Jumalan sananjulistusta kun kuuntelin, niin siellä myöskin eräs hengellinen laulu alkoi puhua minulle. Teillekin hyvin tuttu laulu, maksettu on velkani mun ylistys olkoon ristiinnaulitun. Juuri tämä laulu puhutteli minua kaikista voimakkaimmin. Ehkä ne juuri ne yksinkertaiset ja ytimekkäät sanat tekin sen vaikutuksen, että aloin miettimään, että onko näin, että Jeesus on maksanut minunkin velkani ja syntini. Ja jossakin vaiheessa sitten sain rukoilla tämän tutun syntisen rukouksen, että tule Jeesus sinä minun sisimpääni asumaan ja anna kaikki syntini anteeksi, puhdistan verellesi. Siitä hetkestä alkaen koin todeksi tämän Raamatun kohdan, minkä luin sitten myöhemmin, että mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi oikeuden tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimeensä. Hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi. Vanha käännös sanookin, että hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi. Ja siitä alkaen sitten on alkanut tämä uskon elämä ja silloin sain ottaa meitä haparoivia askeleita. Ja kun aloin sitten lukemaan Raamattua, niin
huomasin, kuinka Jumalan sana alkoikin yhtäkkiä elämään aivan toisella tavalla kuin ennen uskoon tuloani. Myöhemmin luin tällaisen raamatukohdan uskon elämän alussa Efesolaiskirjeen 2. luvusta ja jae 8 sanoo: armosta te olette pelastettuja uskon kautta, ettei itsenne kautta, se on Jumalan lahja, ettei tekojen kautta, ettei kukaan voisi kerskailla. Ymmärsin, että me olemme armosta pelastettuja, emme itsemme kautta tai omien tekojen kautta. Tämä oivaltaminen antoi minulle oikein semmoisen ahaa-elämyksen siitä, että Jeesuksen armo kantaa sittenkin. Ja vaikka meidän tuntemuksemme voivat ailahdella, ja ne ailahtelevatkin, niin Jeesuksen sovitustyö ja armo on semmoinen asia, että se kestää kaikki tuiverukset ja elämän koettelemukset. Ja sen oli saanut ihan matkan varrella nähdä ja kokea. Monia koettelemuksia on tullut matkan varrelle. Mutta Jeesuksen armo ja rakkaus on ollut jotakin niin suurta, että se on kantanut kaikkina niinä vaikeina vuosina, mitä minäkin olin tässä uskossa aloni aikana saanut elää ja vaivuttaa aivan sieltä 14-vuotiaasta asti. Ja nyt voi todella sanoa, että Jeesuksen armo ja rakkaus on kantanut tähän asti ja varmasti kantaa myöskin eteenpäin. Ja tuosta armosta on sanottu, että se olisi ikään kuin lyhenne sanoista ansioton rakkaus minun osakseni. Sitä se juuri on. Minä en ole ansainnut sitä, mutta silti Jeesus lähestyy minua ja sinua armossaan ja rakkaudessaan. Rakkaus on niin syvä, ettei minun käteni yllä sinne pahjaa saakka. Ja minun käteni ei yllä myöskään sivulle niin, että saisin kiinni otettua. Jumalan armo ja rakkaus on niin korkea, ettei minun käteni riitä sinne ylettymään. Se ylittää meidän kaiken ajatukset, käsityksen Jumalasta. Voidaan puhua, että Jumala on täydellinen rakkaus. Hän rakastaa paljon enemmän kuin mitä minä osaan kuvitella ja ajatella. Johanneksen evankeliumi tuttu 3:16 sanoo, että hyvin tuttu kohta, että sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainosyntyisen paikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Jumala rakastaa sinua ja minua äärettömällä rakkaudella. Tämä on ollut minulle uskon elämän alussa isoja löytyjä ja tässä olen saanut kaikki nämä vuodet vaivutaan tässä Jumalan armon varassa. Ja näin ollen se pelastus, minkä Jumala antaa, on täysin Jumalan antama lahja meille. Me voidaan joko ottaa se vastaan, tai se voidaan myöskin hyljätä. Toisen korinttalaiskirjassa siellä Pauli toteaa muun muassa näin, toisessa korinttalaiskirjan 6. luvussa ja 1. ja 2. jae. Jumalan työtovereina me kehotamme teitä ottamaan vastaan Jumalan armon, niin ettei se jää turhaksi. Sanohan hän, sopivalla ajalla minä olen sinua kuullut ja pelastuksen päivänä sinua auttanut. Nyt on sopiva aika, nyt on pelastuksen päivä. Jumalan armo voidaan ottaa joko vastaan tai hyljätä se.
Ja Jumalan työtoverina minä todella haluan kehoittaa ihmisiä ottamaasi vastaan, eikä jättämääsi joskus myöhempään ajankohtaan. Muistan, kuinka joskus Matti Kari taisi monissakin eri tilaisuuksissa sanoa, että hän oli nähnyt jossakin liikekeskuksen pihassa mainoksen, että tänään halvalle ja huomenna ilmaiseksi. Ja tuota ilmastopäivää ei koskaan sitten tullut. Ja me samoin pelastuksen asian kohdallakin, että sitä ajattelin, että jos sitä huomenna voisi tai joskus vähän myöhemmin, mutta huomista päivää ei tule. Raamattu sanoo, että nyt on sopiva aika, nyt on pelastuksen päivä. Se Raamattu puhuu vain tästä päivästä, tästä hetkestä. Se ei koskaan puhu huomisesta päivästä tai joskus tulevaisuudessa. Emme tiedä, mitä huomenna tapahtuu. Voi tulla kenties lähtö, sairastumme, joudumme sairaalaan ja kuolemme. Siksi on niin tärkeää, että kun kuulee Jumalan äänen, niin siihen kutsuu saa vastata mahdollisimman pian. Ja mikä on se sanoma, mitä apostoli Paavali julisti Jumalan työtoverina? Edellisessä jakeessa sanotaan, kaikki tämä on Jumalasta, joka Kristuksen kautta on sovittanut meidän itsensä kanssa ja antanut meille sovituksen viran. Sillä Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa, eikä lukenut ihmisille heidän rikkomuksiaan. Ja hän uskoi meille sovituksen sanan. Kristuksen puolesta me siis olimme lähettiläitä. Ja Jumala kehoittaa meidän kauttamme. Me pyydämme Kristuksen puolesta. Antakaa sovittaa itsemme Jumalan kanssa. Meidän tehtävämme on julistaa sovituksen sanaa ihmisille. Ja tässä sanotaan, sillä Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa, enkä lukenut ihmisille heidän rikkomuksiaan. Hän uskoi meille sovituksen sanaa. Tätä sovituksen sanomaa saadaan tänäkin iltana julistaa Jeesuksen Kristuksen täytettyä sovitustyötä, että jokainen pääsee Jumalan yhteyteen Jeesuksen sovitustyön kautta. Ja tämä, että me saamme olla Jumalan työtovereina, niin se antaa jonkinlaisen semmoisen ison kuvan siitä, että tämä evankeliumin julistaminen ei ole annettu enkeleille eikä kenellekään muulle, vaan meille, jotka olemme saaneet kohdata Jeesuksen Kristuksen, olemme saaneet syntimme anteeksi, niin silloin meistä tulee automaattisesti Jumalan lähettiläitä. Voitaisiin asia kääntää hiukan vähän voimakkaammalla ilmaisulla. Me olemme ikään kuin Jumalan suurlähettiläitä, Jumalan edustajia täällä maan päällä. Ja jokainen Jeesukseen uskova ihminen on tällainen lähettiläs kertomaan Jeesuksen armosta ja rakkaudesta. Ja tällainen valtava suuri tehtävä meille on sitten annettu. Toinen semmoinen hyvin merkittävä asia, minkä koin jo uskon elämän alussa, oli se, että epäilin, että mahdanko päästä perille asti taivaaseen. Kerroin jo vähän siinä puheeni alussa, tai todistuksen alussa siitä, että uskoni tuntui semmoista hyvin heikolle ja haparoivalle. Ja muistan, että minä olin jo vähän tämmöisessä epätoivon tilassakin jo melko pian uskon tulon jälkeen. Ja luin Jumalan sanaa ja rukoilin ja kävin hengellisessä tilaisuuksissa. Ja sitten Jumala antoi sitten minulle varsin erikoisen ja hyvin voimakkaan unen. Minulle annettiin uni taivaasta ja helvetistä. Se oli aika raju uni. Ja haluan kertoa, mitä näin ja koin. Olin
siinä unessa ikään kuin vuoren ympäröimässä laaksossa. Ei ollut mitään muuta kuin vuoristoa ympärilleni. Käännyin katsomaan, ei ollut mitään muuta kuin vuoristoa ja ylitse pääsemättömiä vuoria. Sitten yhtäkkiä ilmestyi iso suuri risti. Ihmettelin sitä, että mitäs risti täällä nyt tekee. Ja lähdin sitten kulkemaan sitä ristiä kohti. Ja kun tulin sitten siihen ristin kohdalle, niin minä kuljinkin sen ristin läpi. Ja samalla hetkellä, kun olin kulkenut tuon ristin läpi, niin sain valkoisen vaatteen ylleni. Ja sen jälkeen sitten avautui kirkas valotunneli ylöspäin, jossa oli portaat. Ja lähdin tuota kirkasta valotunnelia pitkin ylöspäin kulkemaan. Ja toistin sanoja, jotka löytyi heprealaiskirjeestäkin. Jeesuksen veren kautta meillä on päässyt kaikkein pyhimpään. Tätä sanoa toistin usein. Ymmärsin, että oli menossa taivaaseen. Ja kaikkein pyhin olisi taivassa. Samalla siinä kun kuljin ylöspäin ja toistin näitä sanoja, tunsin enkelin läsnäolun. Lopulta tulin ovelle, josta astuin sisälle. Näkemä oli todella häkellyttävä. Jumalan kirkkaus valaisi koko taivaan. Sitä on niin kuin lähes mahdoton kuvailla tätä sanaa, kun sanon näin. Jumalan kirkkaus oli niin valtava, että se täytti koko sen taivaan. Sitten näin ihmiset paikalla. He olivat hyvin onnellisia. Särehtivät oikein suorastaan sitä iloa ja rakkautta. He sanoivat minulle, taas on yksi päässyt voittajana perille. Se oli semmoinen riemun tapainen ilmaisu, kun he sanoivat näin. He iloitsivat ja kiittivät Jumalaa armosta. He kiittivät Jumalan armosta siinä hetkessä. Todellisuus siinä vaiheessa iski kovaan. Nythän mä oon päässyt perille taivaaseen. Ja se ilo oli niin, että se rupesi nousemaan niin kuin täältä päähän ja oikein niin kuin alkoi enemmän ja enemmän iloitsemaan siinä vaiheessa. Sitten minut saatettiin katetun pöydän äärelle, jossa sain syödä näitä pöydän antimia. Ilmeisesti se on sitä, missä Raamatussa puhutaan enkelten leivästä. Mä en just osaa sitä sen kummemmin selittää, mutta se oli semmoinen pieni kaltiaisen tyyppinen, vähän niin kuin leivos, mutta se näytti kyllä leivältä. Sain sitä nauttia ja syödä. Siinä kun katselin kaikkia ympärilleni, kaikki sitten muuttui hetkessä ja minut siirrettiin toiseen paikkaan. Minut siirrettiin pimeyteen. Järkyttyneenä katselin ympärilleni, missä olin. Pian erotin tuliset liekit alapuolellani ja myöskin demonit. Liekit näyttivät hyvin kauhistuttavilta. Ja demonit alkoivat syyttää synneistä, mitä olin tehnyt. He olivat aikeissa ottaa kiinni ja heittää minut liekkeihin. Mutta mitä sitten tapahtui? Minä sanoin uskon varmuudessa. Olen turvautunut Jeesuksen sovitustyöhön ja uskonut ne anteeksi maan päällä. Siksi teillä ei ole oikeutta koskea minuun. Vihollinen joutui väistymään ja uni päättyi siihen. Se oli hyvin raju uni.
Eikö totta? Hyvin pian uskoontulon jälkeen tämä annettiin ja olen tätä tästä kertonut hyvin monissa eri tilanteissa ja kokouksissa. Aina joka kerta se tämän kertominenkin sävähdyttää minua, kun tiedän mitä siellä odottaa, varsinkin taivaassa. Ja se taivaaseen pääseminen on tullut siitä hetkestä alkaen oikein se elämän tärkeimmäksi asiaksi. Ja sinne taivaaseen päästään Jeesuksen sovitustyön tähden. Ilmestyskirjassa siellä 7. luvussa kuvataan perille päässeistä ja heistä sanotaan näin. Yksi vanhimmista alkoi puhua ja kysyi minulta, keitä nuo pitkiin valkeisiin vaatteisiin pukeutuneet ovat, mistä he ovat tulleet. Minä vastasin hänelle, herrani, sinä sen tiedät. Hän sanoi minulle, nämä ovat ne, jotka tulevat siitä suuresta ahdistuksesta. He ovat pesseet vaatteensa ja valkaisseet ne karitsan verissä. Tässä vanhin kertoo, minkä perusteella he ovat siellä. He eivät ole sen perusteella, että he ovat tehneet tai saavuttaneet jotakin. Vaan tässä sanotaan, he ovat pesseet vaatteensa ja valkaisseet ne karitsan verissä. Eli siis he ovat päässeet Jeesuksen verin tähden. He ovat tunnustaneet täällä ajassa syntinsä ja he ovat myöskin saaneet anteeksi. Ja sitten he ovat myöskin valkaisseet ne karitsan verissä. Eli se liittyy tähän pyhityselämään siihen, että kun ne on saatu synnit anteeksi, niin tulee myöskin hyljätä se. Ja sen vuoksi he ovat siellä. Ja meitäkin kutsutaan tähän koko uskoelämässä aikana. Meitä kutsutaan ihan uudelleen uudelleen Jeesuksen ristin luokse. Ei meistä kukaan onnistu niin, etteikö jotakin pölyä vaatteisiin tule. Vaan me joudumme tulemaan ihan uudelleen ja uudelleen ristin juurelle ja tunnustamaan, Jeesus, anna sinä minun syntini anteeksi. Hebrealaiskirjeen 12. luvussa myöskin puhutaan tästä samasta asiasta. Koska meillä on ympärillemme näin suuri todistajien pilvi, pankaamme mekin pois kaikki, mikä painaa ja synti, joka niin helposti kietoo. Joskaamme kestävinä kilpailussa, joka on edessämme, katse kiinnitettyinä uskon alkajan ja täydelliseksi tekijään Jeesukseen, joka edessään olevan ilon vuoksi kärsi ristin häpeästä välittämättä, istuu nyt Jumalan valtaistuimen oikealla puolella. Kelvoituksessa tai kelvoitukseen meitä kutsutaan, jotka olemme päässeet tälle uskon tielle. Ja tämä on kaikkein tärkein, että saamme pitää katseemme Jeesukseen, Kristukseen. Jos meidän katseemme alkaa voipua, niin silloin me alamme väsymään uskossamme, emmekä jaksa kulkea taivaan tietä. Ja sen vuoksi on hyvin tärkeää nämä tänään, että saamme lukea Jumalan sanaa ja rukoilemme yhdessä ja myöskin on seurakuntayhteys ja ehtoollinen ja myöskin todistus uskosta, sillä se vahvistaa uskon elämää. Kaikki nämä ovat sellaisia tärkeitä tukijalkoja, 4 eri jalkaa ja niistä muodostuu pöytä tai jakkara, jonka varassa meidän uskoelämämme rakentuu ja kasvaa. Jos yhteenvetona vielä ihan tähän loppuun sanon, niin eli siis
Meitä kutsutaan Jumalan yhteyteen, sinua ja minua, huolimatta siitä, olitko ens kertaa tulossa hänen luokseen. Myös meitäkin kutsutaan uskovia läheisimpään yhteyteen Jeesuksen kanssa. Ja sitten meitä kutsutaan Jeesuksen omina myöskin välittäjäksi, eli välittää Jeesuksesta sanaa ihmisille, että he voisivat päästä Jumalan yhteyteen. Ja sitten meitä kutsutaan kilvoittelemaan uskossa loppuun asti, ja siihen Jumala antaa meille itse kullekin voimaa. Emme me omin voimin siihen kykene, emmekä pysty. Jumala antaa siihen voiman. Pidetään katse Jeesukseen Kristukseen, ei omaa itseensä. Luen ihan viimeisenä kohtana sitten Ilmestyskirjan viimeinen luku ja viimeinen jae. Herran Jeesuksen armo olkoon kaikkien kanssa. Tähän päättyy Ilmestyskirjan viimeinen jae. Herran Jeesuksen armo olkoon kaikkien meidän kanssamme. Hiljennetään tässä vielä rukoukseen. Kiitos elävä Herra ja vapahtaja Jeesus siitä, että sinä olet tullut alas maailmaan. Olet kantanut meidän syntimme ja sairautemme ristille. Kiitos siitä, että sinä armossasi ja rakkaudessasi meitä rakastat. Lähesty meitä sydämeltä sydämelle. Kutsu meidät yhteyteesi. Kiitos, että olet avannut tien sinun yhteyteesi taivaaseen asti. Anna meidän elää lähellä sinua. Anna meidän kokea sinun armosi ja rakkautesi vahvistavan meitä ja kantavan meitä. Kiitos siitä, että sinä annat voimaa niille itse kullekin kulkea sinun tietäsi. Kiitos siitä, että sinä olet meidän kanssamme joka päivä, joka hetki. Kiitos Jeesus sinun hyvyydestäsi ja rakkaudestasi. Seuraan tätä talon väkeä ja kaikkia ihmisiä tässä lähellä. Ole sinä, Herra, heitä myös vetämässä puoleensa. Kiitämme siitä, että sinä teet ihmeitäsi ilman määrää. Puhuttele sinä ja vaikuta sinä ihmisten sydämissä, että he kääntyisivät sinun puoleensa. Seuraa myöskin kaikkia sinun omiasi, että he voisivat olla sinun armon välittäjänä ihmisille, jotka tarvitsevat sinun kosketustasi. Tätä kaikkea me pyydämme Jeesuksen nimessä. Amen.